Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me unboxataan mun yksi paketti, joka tuli just hetki sitten. Ja mä oon pohjallani, jos tää valotus on jotenkin vähän huono, mutta mä en saanut tuota kuvausvaloa oikein hyvään kohtaan, niin tää valotus nyt on vähän mitä on, mutta tällä mennään. Ja tää paketti on tosiaankin aika pieni, täällä on 2 tuotetta, mutta no, mä en nyt tilannut enempää, koska mulla ei ollut tarpeita enemmälle, eikä siellä oikeastaan ollut mitään, mitä mä olisin halunnut muutenkaan niin pahasti. Mä oon siis nyt 3 kertaa tilannut Elli-Madellilta, niin tää on nyt sitten mun 3. kerta. Mä en nyt tilannut niin kuin kerran on tilannut Kärkkäiseltä, tai Karkkaiselta, kumpi nyt onkaan, mutta muut on Elli-Madellilta. Oho. Mutta lähdetään vaan avaamaan tätä pakettia. No siinä näyttää ihan hassulta, koska mä asettelin ne tohon vaan tätä kohtausta varten, nyt kun me mennään kauas kovaa, niin näyttää vähän hassulta. Mutta mulla on tässä paketti. Tää paketti on silleen pieni, mutta nyt se on tässä aika iso. Eli tän kokoinen tässä mun kentällä. Ja mä tarvin korkeamman kuvaustelineen. Toi ei riitä mihinkään. Toi. Ja sanokaa mitä sanotte, tää on hyvä kuvausteline. Mä sain tän hyvin, joka ei tarkenna. No ihan sama. Avataan tämä. Siis eikä tämä kuvannut, kun mä taistelin tämän paketin auki. Ihan oikein. Mä rikoin mun aidon. Ei. Nouta ja piittoro. Mitäs täällä on? Mitä? Apua! Kattokaa, miltä tää lehti näyttää. Oh my god, tää lehti on oudon näköinen, koska siis mä oon tilannut 2 kertaa ennenkin Elli-Madellilta. Nää lehdet näyttää niinku tältä. Ja siis joo, olen säästänyt nämä. Ja tää näyttää tältä. Mitä? No, vähän lähemmäs. No. Mun tallialue voi muuten olla vähän sotkunen ja rikkinäinen. Esim. Tää aita on ihan kallella täältä. Se on niinku tossa oven edessä. Mut sen takia, että mä oon just kuvaillut täällä, niin joo. Oh my god. Mä nyt otin täältä tän. Tää on siis Papo-ukkeli. Ja mä siis laitoin tän pahvin tähän takas, koska siellä on toinen juttu ja mä en halua näyttää sitä teille vielä. Eli tämmönen Papo-ukkeli. Onks tässä... Eikö tässä ole semmoista repäsyviivaa? No otetaan saksilla sitten, jos mä saan ne saksit täältä. Mutta siis Papo-tuotteet on tosi hyviä ja hyvän kokoisia sleisseillä. Mä voin näyttää, mulla on vähän muitakin Papo-tyyppejä ja mä oon tilannut mun kaikki Papo-tyypit Elli-Madellilta. Tää on niin nätti. Otetaan tämä vielä pois täältä. Nää papot on vähän ärsyttäviä, kun näillä on tämmönen täällä jalassa ja tää on niinku, tätä on kiepotettu tähän joku 50 kierrosta, niin no mä nyt koitan leikata tän varovasti. Apua. Tai mitäs mä vedän sen täältä? No, ei ollut niin vaikeaa. Siis tämmönen. Mun mielestä on yksi näteimmistä Papo-ukkeleista, mitä niin kuin on. Siis, wow. Ja mä niin oikeesti tykkään tänne vaatteista. Tää on jotenkin niin ihana. Mut nyt mä näytän teille niitä mun muitakin Papo-tyyppejä, niin voidaan vertailla niihin. Mulla on, YKK, mulla on 5 Papo-tyyppiä, mutta niin. No, tässä on nyt eka niistä, mutta tähän mä en vertaa, koska tää ei ole ratsastaja, niin mä haluan verrata tuota ratsastajiin. Näin.
Tähän mä en vertaa, koska tän silmät on maalattu väärään kohtaan, mutta tää on mun ainoa poikaratsastaja. Ja sit mulla on myös tämmönen ja maailman pienin poniratsastaja. Mutta tämä. Ja mulla on tämä, niin mä vertailen näitä. Siis tämähän on vähän isompi papaukkeli, mitä muut on, koska tää papaukkeli on niin kuin suunnilleen Slacyn kokoinen. Ja jos nää niin kuin on vierekkäin, niin onhan tää nyt pidempi, mutta silti tääkin on tosi kiva. Ja papotyypit on siitä tosi kivoja, että ne pysyy pystyssä helposti, koska Slace-tyypit ei pysy pystyssä hirveän helposti. Paitsi mulla on tämmöistä mattoa tässä, että sen avulla ne pysyy edes jotenkin mulla, mutta papoukkelit pysyy tosi helposti ihan missä vaan. Niin tää on tosi ihana. Ja testaan tätä ehkä kohta johonkin hevosen selkään, mutta sen vielä sanon, että tän nimeksi tulee Ida, koska olen saanut inspiraation tähän nimeen Slaystali Rambolta. Mulla on aika moni Slaystali Rambon nimen mukaan, mutta joku saattaa ottaa tämän nimeksi Ida ihan vaan sen takia, että siellä Ellimadellissa, kun sieltä selaa esim. Tän ukkelin, niin siinä lukee, että paporatsastaja ja sit siinä lukee peräs Ida ja tän peräs lukee esim. Emma ja tän peräs Elli ja tän perässä Alex. Niin joo, mutta ne nimet on siis Rambon keksimiä, Slaystali Rambon. Sitten täältä maailman söpöin asia. Mä oon oottanut, että mä saan tän. Mitä? Miksi tänne jalkojen välissä ei oo pahvia? Toivottavasti ne jalat ei oo mitenkään taittunut. Oi vitsi, kuinka nätti! Oi vitsi. Tää on kyllä ihan erilainen kuin ne vanhat vuonikset, ja tykkään niistä vanhoista vuoniksista enemmän, mutta tää on puolet halvempi ja muutenkin, niin tän mä nyt ostin. Ja tän nimeksi tulee Disney, sain inspiraatiota siihen mun yhdeltä kaverilta, ja tää on siis vuonohevonen, Norjan vuonohevonen, muistaakseni. Ja tää on ihan super sepötän silmäkiiltää. Siis apua, tää on ihanaa. Mä näytän teille vielä näitä juttuja ja laitan tähän tekstejä, että minkä ikäisinä mä näitä pidän ja tälleen, että mikä niiden nimi on. Ja kaikkea tämmöstä, että niin, mutta jos sä et vaikka osaa lukea, niin mä voin kans sitten äänittää siihen päälle, että joo, otetaan tältä vaan tämä pois. Näin. Siis yleensä Slace joku ottaa ton pois, niin se jalka jää hirveän tahmaseksi, mutta ton jalka oli yllättäen ei-tahmanen. Tosiaan tämän vuoniksen nimeksi tulee Disney. Rotu on Norjan vuonohevonen, ikä noin 6-7-vuotias, sukupuoli tamma, luonne kiltti, rauhallinen ja osaava. Eli tää sopii kaikille niin kuin aloittelijoille, mutta myös kaikille osaaville. Tämän ratsastajan nimi on Ida, ikä on noin 17-18-vuotias, osaaminen on taitava ratsastaja, esteenkka on noin 135 cm ja hoitohevonen on Cream. Mä huomasin tästä, että tän naama on hyvin maalattu, mutta toi ton kypärän nauha on vähän tolleen levinnyt, niin se ehkä vähän on häiritsevän näköinen, kun tälleen kuvaa. Mutta ei se on niin paha, jos se on vähän tälleen, niin ihan hyvä se on. Ei oo ainakaan yhtä paha kuin tää. Tää ratsastaja on tosi kiva, mutta tällä hevosella mä en kyllä laittaisi tätä ratsastaan, koska tää on niin iso, että tää ei kyllä tämmötteellä voi mennä. Ja tätä ei kyllä minnekään poninkaan selkään. Tässä on nyt mun yksi ponista, niin ei mene kyllä poninkaan selkään hirveän kivan näköiseksi. Mutta tää on ainakin ihana.
nämä varusteet ja tuo ratsastaja vaihtuu nyt tolle hevoselle.